Tervehdys kaikille Savo Defence-yritysryhmän yrityksille ja yrittäjille. Minä olen Rantala Seppo ja pian paluumuuttaja Etelä-Savoon. Aloitan Savo Defence-ryhmän projektipäällikkönä toukokuun 12. päivä. Tällä hetkellä on ollut about 5 vuotta ulkoministeriössä vienninedistämishommissa, ensi 3 vuotta Ottawassa Kanadassa ja nyt viimeiset vähän reilu pari vuotta Los Angelesissa. Puolustusalan tehtäviä on vähän sivuttu, etenkin tuolla Kanadassa ja siellä lähinnä jäänmurtajahankkeisiin liittyen. Kotoisin olen Etelä-Pohjanmaalta, Kurikasta, mutta Mikkelissä mä oon pyörinyt jo 90-luvun puolesta välistä saakka. Se on sellainen tavallinen tarina. Mutta sitten perheen kanssa muutettiin 2007 Mikkeliin pysyvämmin, kun aloitin Pelprintillä toimitusjohtajana. Niinä samoina vuosina niin olin muutaman vuoden myös konsernin Ruotsin tytäryhtiön toimitusjohtajana. Ja joskus tuntuu, että olin enemmän reissussa kuin Mikkelissä noina aikoina. Ennen Hellprinttiä olin töissä Kemiralla paperiliiketoiminnassa. Aloitin siellä tutkijana ja päädyin loppuviimeksi liiketoimintajohtajaksi. Niinä vuosina olin myös ulkomailla, Kanadassa ja Atlantassa. Ja varsinkin Atlantaa mä oon pitänyt meikäläisen henkilökohtaisena vientikorkeakouluna. Harrastuksiin minulla on lähinnä kuulunut kaikennäköiset urheilujutut ja lähinnä sitten lentopallo ja suunnistus on kulkenut kaikista tiiviimmin vuosien aikana mukana. Ja nyt kun paluu muuttaa Mikkeliin, niin sopivasti Mikkelin Jukola on siinä heti kesäkuussa. Mikkelissä toki asuu mun tytärkin ja lastenlapsia, että paapalla on sitten aikaa heillekin vähän enemmän. Olen erittäin iloinen, että pääsen mukaan edesauttamaan Savo Defence-yritysten myyntiponnisteluja niin kotimaan kuin kansainvälisillekin puolustusvälineen markkinoille. Ollaan yhteydessä ja nähdään jo ihan pian. Moi moi!